Tervetuloa Katerasteelille. Katerasteel on kajanilainen monipuolinen konepaja, jonka tarina alkaa 1960-luvulta. Konepajamme sijaitsee Renforsin rannan yritysalueella entisessä paperikonetehdashallissa. Toimitilaa meillä on noin 7000 neliömetriä ja henkilöstöä yrityksemme palveluksessa on noin 40 henkilöä. Meillä työskentelee sekä kokeneita konkareita, joilla on takana pitkä työura, sekä nuoria nousevia kykyjä. Meillä työskentelee toimihenkilön tehtävissä vajaa 10 henkilöä. Suurin osa työntekijöistä työskentelee hallin puolella, niin hitsaajina, koneistajina, pintakäsittelijöinä kuin loppukokoonpanijoina. Ja palveluksessamme on myös teräsrakenneasentajia, jotka työskentelevät asiakkaittemme kohteissa ympäri Suomen ja tarvittaessa myös ulkomailla. Teemme tiivistä yhteistyötä Kajaanin oppilaitosten kanssa, tarjoamme harjoittelu- ja työpaikkoja ammattiopistosta valmistuville metallialan osaajille ja tälläkin hetkellä meillä on suorittamassa harjoittelua ammattikorkeakoulun insinööriopiskelija. Valmistusprosessimme koostuu osavalmistuksesta, niin mustan kuin ruostumattoman teräksen hitsauksesta, koneistuksesta, pintakäsittelystä, joka pitää sisällään raepuhalluksen ja märkämaalauksen, ja kokoonpanotöistä, jotka pitävät sisällään mekaniikan, hienomekaniikan, hydrauliikan ja sähköasennustyön. Meillä valmistetut koneet ja laitteet päätyvät ympäri maailmaa. Teemme yhteistyötä muiden kajaanilaisten metallialan toimijoiden kanssa ja verkostossamme on yhteistyökumppaneita aina Baltiasta Australian saakka. Osaamisellemme on tällä hetkellä runsaasti kysyntää, kasvamme kaikilla liiketoiminta-alueillamme ja näin ollen metallialan tulevaisuus näyttää valoisalta.